onkohan toi vuoden eka ukkospilvi, siis Sydänkylässä. On siis semmonen homma, että tuolta kuuluu jytinää, joo. Mut se on aika vaalea ukkospilveksi, mutta muotisekseen oikein muotoinen. Ja tälleen. Mutta uskonnosta sitten kun näkyy salama tai värähtää. Aiemmin en usko, vaikka jytinää kyllä sieltä kuuluu. On vähän koko pilvi. Ottakaa. Niin tuolla on mun mielestä kauhean osa. Tuota pilveä mä oon keinomassa ja koitan tässä. Okei, tuolla kauempana sataa. Eli olisiko siinä niinku silleen homma, minne takia se olisi ukkonen. Mutta toivotaan, että se on. Ei se kyllä ikinä, kun toivotaan, että se olisi, niin ei se kyllä yleensä ikinä ole ukkospilvi. Mutta katsotaan, mitä se tuo tullessaan. Katsotaan, mitä se tuo tullessaan. Moro!